Reloading. Bomb buddy out. Spike down B. Ne oynuyorsun dua? Spawn'in bu arada. Ay, mi tabii. Ay, sağ at ana. Bloods'ın kaikki kolme mun ihan. Ne kolme tyyppiä damage. Hän on yhdestä kaasista. Loppasitko sun Spectre? Mä voin säästä rahaa ja ottaa sun Spectre. Mäkin voin. Tava. Ai, tässä on toinenkin. Ah. No, myydä vaan nopea. Se on 98 sekuntia aika. Joo. Niin mä kyllä nyt... Ei oo edes full bite. Niillä on vaan kaksi. Siellä ne on. Oli vai? Mä vähän saittiin. Vähän säkin ruu soittele. Joo, kika oli teleportti tuolla vaan. One enemy remaining. Ei, mitä vittuu? Chamber oli B, mutta varmaan roteittaa spawnin kautta. Okei, mulla on vieläkin nolla tappoa. Anteen damage sen ne on, niin varmaan nolla. Nolla. Okei. Toi sanoo aika filter balls. Quickening from here. Vittu toi tarkoittaa. Tiedän. I need a drop. Reloading. The ball sit like quick. I'm out of here. You want to play? Let's play. Okay, but I don't want to play because you are an ass player. Okay. Last player standing. Yep, spike on siellä. Niin tässä olisi ollut jotain järkeä. Your go ult, ultimate and spike. Ultimate, oh? Ultimate spike. Sitten olisikaan ulttaa 1v4 jotain spikea tuolta. 80 sagea, mutta se varmaan hiilas. Teekö se ruusu damagea? I'll handle this. Sit sä ulttaat. I got the spike. Thirty seconds left. Planted. Yes, yes. Siis on kello sit Marshall. Ja se
ampunin aika hyvin. Vaihtoasetta. Siellä niin paljon aseita. Kuka taas se? Lähe karkuu! Tää yks V4 klatsasit se. Aika moi. Datte Bayo. No varmaan kuin Naruto boy. Ne ei kyllä kertaakaan pussaa nyt tästä. Mä en tiedä miksi mä katson tää. Aiko on? Ne on tuli kerran. Yks oli vielä siellä saitilla. B-saitilla. One enemy remaining. Flawless. Tää tee vaan joo. Might as well give them to me. Mä pitäis olla silleen, et kun paas olla shieldin jäljellä, jos saa ostat uuden, niin saat prosentuaalisen alennuksen. Jep. Hyvin nää tälle roiskuu nää oksennukset. Jep. No jauhoja. Mausteita. Näyttää oksennukselta. En tiedä, mä ikinä oksen. No, en mäkään kauhean usein. I have this bike. Ai vittu siellä kaukan. Ai vittu. Enemy B. Grenade. Reloading. Bomba liao. Pääsä mut siihen. Tuplana. Joo mä unohdin, mulla on toi. Onks se molemmat siellä? Lol. Great job. Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it. Iso jipe. Yep. Jutka penis. Mukai! Perustaa mun fanklubi. Jep. Lisät toi cover. Reloading. Let's go! Let's go! I got the spike. Nää ei oo vielä luovuttanu. Really? 6-0. Mut me ei ole ehkä ihan yhtä ylivoimaisia. Vittu, mulla on ainakin vaan 2 tappoa. B. Vittu, minä en osu mukaan siihen.
Chamber oli siinä oikealla kanssa, se liikkuvassa. Ooo! Vittu mikä slide jumppi. Chappen! Mitä vittua tää tapahtuu? Mä tuplasin mun tapot. Mä silti sua jäljessä. Saat kuorus melkein joka roundi. Joo! Täs ei todella ole nopein kuin. Mä menin aggressiivisesti tänne. Hyvä, se on hyvä. Oh. Ei se lähti kyllä pakoon. Mä en tiedä, voiko se taas tappas kyllä saa. We're divided! Miten vitussa se ampui mua päähän liikkeestä? Kesken se spray. Loppi. Chamberilla varmaan. Tää on siellä just siellä. Joo, no taas siellä. Window is it sell window is toi. Nice. Onks towers joku? Mä menen. Chamber. Joo, mä tiedän sen. Se teleporttas. Tuossa se teleportti. Ei teleportannutkaan. Se on vieläkin se, se on just se. Vittu ne voitti drifti. Mä katsoin siihen, mut sit mä kuulin teleportti äänen, niin mä luulin se lähti pois. Mä jäsen aseen. Mä ammasin teleportin, se varmaan kuulisi itse ääni. Aa, voi olla. Tuusin mä otan sua kiinni. Oo, tää näyttää ihan vitu oksennusta. Tää on varmaan vitu oikeesti oksennusta. Niin, no, tätä. Ei, tää näyttää tämmöset, kun tää vihreä näyttää kuivatetulta oksennukselta. Kolme oppia. Kiitos Ruusi, että autoit kurkkaamaan tänne. Me vaan, me. Sun pitää mennä sen, sun pitää niinku tehdä jatkeeksi sen stunille. Siellä on Jetti. Ja Astra. Siellä oli vielä. Mut sulla oli, se on pommi niin. One enemy remaining. Jedi. Sulla on yks kuti. Vaihda toppi eka näistä. Taisi lataa nyt. Voit ottaa sen. Se on tää ormi kuitenkin lantaa. Sain sen. Ai, surrounded by minha família. We won't lose.
Niin ja familia. Vittu, se ampui nää kaikki kudit ja sit se antoi mun, että tää opii. Cutting through. Teillä on sinne siis teleporttas. Niin tuolla teleportsi joku. Oops. Mä aloitan jetti ottaa se. No nyt se otti se. Time to jump. No se tuli tänne. Spike down B. Thirty seconds left. I got a spike. Enemy spotted. B. Spike down. B. Last player standing. Okay. Oh, vittu, kyllä pitää se tyyppe. Oho. No, ne voitti kaksi. Last round before the switch. Mä en ottaa orbi, mä tarvitsen orbi. Tarvitsen orbia tapoin, niin mä voin ulttaa. Let's make some chaos. Voi vittu. Oho. You want to fight it? Mitä minä aallen heitti to vallin tonne? Tän astapäiräsään. Tavallia kyllä täälläkin. No, varmaan joka puolella. Jep, se Astarki oli tää. Loppaamassa tota saittiin. Mene smokee. Ei. Ei ku, no jätiin. Tää on vähän vaikea ottaa. En osaa smokee sen äsiin. Ai ai, se päätty. Astra smokee näkee, läpi näkee. Ai ja. Niinku. Siinä näkyy se pallura meillä siinä keskellä. Mitä vittua? Mä luulet se katto mun taakse. Mä se katto. 10 seconds left. Charges left. Headshot. Mä se katto mun taakse, miten se katto mun jotain
Lukas je valmiiks. Okei. Mä oon mukaan kohta side. Paskun teleportin. Hui, hai, hai. Ei, mä tein 37 damagea siihen. Miksi se näkyy tolleen keltaiselta damage? Koska se ei riittänyt assistia. Ei, no siis kyllä se muutenkin näkyy. Se näkyy valkoiselta. Toi näkyy niinku... Keltana on se, kun sä teet omaa damagea. Aa, joo, totta. Mä tein ruusun 37 damagea. Saakeli. Mitäs? Kolme osumaa. Miten mä osuin tuon? Granaatti? Kävikö se mun granaatti? Oli se seinän toisella puolella, I don't know. Enemy spotted, A. Teleporttas. Joo, ne kyllä alla. Ne heitti pommi. No voi vittu. Ammosan puhuin serifil päähän. Last player standing. Ne ei vetä näistä drifti voittaa. Look your enemy in the eye. It helps with accuracy. Reloading. Reloading. Porsataanko? Ei vitus. Köyhä perse. Köyhä perse. Teleportit. Oh. Meikäläisi. Menkää vaan, menkää vaan. Ne on jo midis. Joka on Sastra. Teleportti niin kauan, että pidätte sen. Enemy B. Thirty seconds left. Tuossa on 7 kutia. Tässä on Silarios. 10 seconds left. Spike planted.
saatana 104. Mä oisin vaan pelaa aikaa niin, että kuolet on pommi, ainakin uudistaa. The city needs me. I can't be away for long. Send this quickly. Go, go, go! Niin ei oo ultia. Maybe they're pacifists. Pacifista met. Yep. Alla ainakin Astra Persa. Teillä kuuluu paljon ääniä. Midis kuoli Reino. Oho. Toinen midis kuollu. Astra kuollu. Aalle tuli, oli tulossa. Ei pommia. Kärpäättää peellä. Spike planted. Bomba jau. Mä näen jonkun... Laita vittuu! Reloading! Lights out! Grenade! Ei, mä hyppäsin! Miks mä hyppäsin? Se oli niin vitun vahinko hyppyy. Oh, mä fat fingersin, mä en pääsin enää pois. Mulla on ulti, niin mä ultaan ton midin. Sen tulee täällä. No, nythän me saatiin peli aikaiseksi. Tää on nyt 10-6. Mä oon muista joka kerta päästä 48. Mitä vittua? Sä kuolet tää. Sä tältä vallii. Oi, vähän liian aikaisemmin. Muuten se oli hyvä kurkkaus. Out of charges. Last player standing. Spike planted. Wask. Oh my god, no. I'm back. Oh. Double up. Don't stop fighting. You must keep going, even if you're the only one. Toi chamberi koko ajan selvii musta. Vittu muutamalla HP. Bomb, buddy out.
ne viisi duellistia ja ehkä otetaan puolustuksen ihan. Jep. Joo, me ei näin heiteltiin jotain kakkeja. Täällä on pää. Laita siitä ne kuori. Varmaan kaikki venas tuolla, että neljä siellä spawnis. Lähden tonne al... Toi lähti lurkkailee. Jep, a. You are divided! Kanda divided. 30 seconds left. Aha. Spike planted. Saat ainakin yksi. Oi vittu. Mä osun varmaan aika hyvin. Jep. Toinen chatti. Jep, se osuu mua kiva ykkösen pää. Tai jollain päähän. Oo, mä voitin ekan roundi. Sen jälkeen meillä voi joutua täällä puolustuksessa. Se oli oppi sillä. Sillä chamber, katsotaan kuueks mitään kurkkauksia. En. Se on B2, Neon ja Jetti. Miten se ei kuollu? 128.7 kutia. Holy shit, ne on kaikki CP-linkis. Lemmis. Oi ruusu. Ei, olisit jatkanut vaan tulitusta. Ammut vain 14 kutia. You will not kill my allies. Joo, ne tietää nyt, kun se on huonompi ase. Palsitein tämä kerros. Paitsi sulla on se spektre, kun sulla ei näe, niin voi saa mut. Ne olisit vaan ampunut sit vaan. Musta tuntuu, että meidän pitäisi ottaa yks semmonen save round. Täällä on aika monta roundia ollut putkeen. Huonot aseet. Ja ne tulee sieltä tosi hitaasti. Ja ne tjuukkaa tänne B:lle ja sitten menee sinne A:lle. Sitten me pelataan vähän passiivisemmin kanssa. Nyt me pääsemme saada ehkä aika meidän puolelle. Ne tekee aina tätä, ne on ollut tää sama kaavio aika pitkään. Kaikki? 130 astraa. Siinä oli spike, oli siellä vielä. Tuolla on ruusu tosi huono asettaja, sitten tulee sieltä. Sieltä oli tulos. Olisit jäänyt vaan siihen.
seconds left. Spike planted. Oh, Eliseo. Se ei kato sinne, minne sä pingasit. Ei saatana. Se tappasi. Joo, tulee. Last player standing. Clutch. Kuolis mä en tiedä, jos tappu se. My advice? Don't get shot. Oh, sorry. 10-10. Ne tuli tasoihin meidän 8-0 tilanteesta, 9-1 tilanteesta. You want to play? Let's play. Grenade! On that. Go get him. Oh. Ai vitu nopea heitti Woody. Tän takana oli Astra äsken. Spike planted. Voi kääntyä tolleen. Sä typpäsit yli. Sinun asemalla. Joo. Oi vittu, kun sä laitoin tähtäänne. Laita on ruusu tähtäin tässä noin lähellä. Se on automaattinen. Reloading. We're here because we're the best. Don't any of you forget that. I'm out of here. Mulla on ulti, mä lähden ulttaa. Jos mä saan tapon, niin ainakin tässä on 4v4. Voi olla, että tässä saa ketä enemmän tappaa. Joo, tosi nopeasti ammo toi Woody, mut... Smokka teo. Nice. 130 sagee. Lähe pois ja sillä oli oppi. Ei tälleen pois. Silleen sä pääsit lataa ja vaihtaa paikkaa. Laita vaikka siihen seinä. Ne ei pääse. Seconds left. Nice. Teleportas. Tule. Tää tehti nyt kääntyy, kun sulla oli se tähtäin.
Enemy remaining. Ai, sillä oli vielä tällä. Tällä kertaa ei sit ookaan enää. Otta tää shortikulman tästä. Ai vittu, kaikki muutostaa. No sit mä ostan varmaan sielit tähän maan päälle. Tulee aina vitu hitaasta ja mikä kiire pyssäiset. Kuuluu joku ääni siellä midilinkissä. Ja mikä paska onkaan, sääntelee. 144, onks se vittu tosissas? Aha, mä ties miss mä oon. Ihan suoraan. Spike planted. Sua juoksi ja veti siellä. Niin kusetusta. Huusu. Siinä oli kaks. Last player standing. Mitä sä teet? Suomuttaa opilla että jollain muulla aseella vasemmassa. Joo. Go, go, go! Mitä järkeä käyttää abilita saavuksi, niin tulee niin vitu hitaasti. Tulee pitää aina odottaa vähän aikaa. Tänne tuli näet se. Grenade! Loppin. Joo, siellä midissä on chamberi. Ah, no niin, kaikki siellä. No niin, kerrankin mä asun päähän. Vittu, kaikki. Poppii sakkaa jossain. Jep, kaikki. Enemy spotted B. No, on siellä B longella. Reloading. Mä you will not kill my allies. Käyn ne saitille. On niin vittu vaarallista. 30 seconds left. Spike planted. Out of charges. Vittu stoppi. Viis kertaa osuin vittu chamberiin, 128 damagea. Hurraa. Niinku are you fucking kidding me? Ihan vitun huonoa tuurta. 164 asias. Hyvästi. Hyvästi. Tässä, mistä ne näistä näkee nää damaget per roundi? Pakko ottaa tällainen.
Sä vet sinne ja sä klikkaat sitä, pystyy klikkaa sitä auke. Tiedä. Ehkä sitä ei saa. Mistä auke? I don't know. No, Kluuman. Mun paras round oli se, missä mä tapoin ne shortyn.